Antti Ikonen, Suomen rehtoreiden puheenjohtaja. Miksi tämä Roadmap-hanke on tärkeä? Kielitietoisuuden kunnolliselle ymmärtämiselle on vaan koulussa kovaa tarvetta. Edelleenkin tilanne on vielä se, että me ei tunnusteta ja tunnisteta kaikkea sitä osaamista, mitä koulusta eri kielien ja myöskin eri oppiaineiden ja akateemisen kielen kautta koulussa käytetään, niin tämä tie eteenpäin tällä saralla on mun mielestä suorastaan välttämätöntä kulkea. Hyvä. Entäs sitten sun oman rehtorikokemuksen mukaan, mitkä vois olla niitä suurimpia haasteita koulun tasolla, että ensinnäkin tämä varsinainen itsearviointi ja siitä seuraava prosessi saataisiin kulkemaan? Esimies voi tietysti, reksi voi ensimmäisenä ajatella, että tuohon tarkoittaa lisätyötä ja kielitietoisen koulun ja ympäristön rakentaminen vaatii totta kai myöskin ponnisteluja esimieheltä, mutta lopulta kun me siihen työhön tartutaan, niin se kyllä kääntyy ehdottomasti koululle vahvuudeksi. Se oppilaiden oman kielivarannon käyttäminen oppimisen tukena on ihan välttämätöntä ja tästä on myöskin mun mielestä paljon akateemista tutkimustietoa, että kun käytetään lapsen ja oppilaiden omaa kieltä myöskin sen koulussa käytettävän kielen rinnalla, niin tällä tavalla saavutetaan parhaimmat oppimistulokset. Tavallaan vastasitkin jo tähän, mutta mitä muita hyötyjä tästä hankkeesta voisi olla? No mä uskon, että me ollaan vielä Suomen kaltaisessa maassa, missä me on varsin tasalaatuisen kielivarannon kanssa tehty aina näihin päiviin saakka työtä. Pois lukien muutamat pääkaupunkiseudun ja tiettyjen isojen seutukuntien koulut, niin taivalta on vielä aika paljon edessä ja me ei voida enää tuudittautua siihen, että pelkästään suomen kieltä käyttämällä me saavutetaan ne hyvät tulokset koulussa. Entä sitten lopuksi, mitä tämä henkilökohtaisesti sinulle merkitsisi, paitsi Suomen rehtoreiden puheenjohtaja, niin myös rehtorina itsekin, että jos ja toivottavasti kun me saadaan tämä hanke ja tämä itsearviointi leviämään kansallisesti jokaisen Suomen koulun toivottavasti? Koulutuksen laatu paranee ja se on kuitenkin mun mielestä jokaisen koulun ja esimiehen tehtävä pitää omalla toiminnallaan huolta siitä, että näin myöskin tapahtuu. Tämän kielitietoisuuden tunnistamisessa voin tunnustaa itsekin sen, että se ei ole helppo tehtävä ja se vaatii tietoisia ponnisteluja. Nyt kun eurooppalaisessa yhteistyössä on tehty tällainen työkalu, jota ollaan kääntämässä myös suomeksi ja ruotsiksi, niin mun mielestä ehdottomasti tähän kyllä kannattaa tarttua, jotta saa valmiiksi käsitellyn ja työstetyn työkalun avulla sit ikään kuin selville se, että mikä on koulun kielitietoisuuden taso ja millä tavoin lähteä sit kehittämään sitä oman koulun ja oppilaitoksen työtä eteenpäin. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.